Tarina Talli. Hei, puhutaan vielä futiksesta sen yeah. verran, että tota, tosiaan niin kuin sanoit, että sulla on junnufutistaustaa vahvasti, sitten se jäi. Yeah. Mutta nykyään olet sitten Gilla FCssä yeah. vahvasti yeah. mukana, missä nyt pelaa muun muassa Ville Galle yeah. tai Ronny Back tai rooperannistot ja muut. Eli mm. siis tosiaan, niin kuin, ja sitten sinä pelaat entisiä veikkausliigat. Yeah. Yeah. Jopa Perparim Hetema, joka on entinen huuhkaja ja serie a jef. pelaaja. Ja tämä on tämmöinen, oletteko nyt vitos joukkue? Me ollaan vitos di joukkue. Joo. Joo. E, pyydettiin tämmöistä kysymystä, että onko Itäväylä jo kunnossa? Itäväylä? Joo. Itäväylä. Mä, mä en oikein hiffannut tuota Tää kissari. tuli nimimerkiltä Mönkkö. Aa, aa. <laughs> nyt mä ymmärsin, nyt mä ymmärsin. Sen takia mä aina myöhässä. Äh, Oli, trein. oliko tänään Itäväylä jotain, kun sä myöhässä? Itse ei ollut. Tänään ei ollut. Tänään ei ollut. ollut, ollut. <hämmen> Mutta ilmeisesti sitä, tämä, liittyy siihen, että sä oot futisharkoista Futis... ainakin välillä myöhässä. Kyllä mä myönnän sen, että jos sanotaan, että on peli, mä oon se, joka tulee viisi minuuttia ennen peliä. <hämmen> jos on treenit, niin kun treenit heti kun ne aloittaa niin kun alkulämmen, mä, oon se, joka juoksee sieltä rep, niin reppu seläs. Ja viime treenit, just eilen oli sille, että oli semmoinen kisa, että kuka tulee, niin kun, että lyödään bet, niin bettiä, että Ege tulee myöhässä. Se tulee 100 prosenttia myöhässä. Kaikki oli siellä, joo, eikä tule myöhässä. Sitten, tai niinku, eikä tulee viimeisenä. Ja sitten mä olin toka vika. Ja sitten, ne oli, sille, ne oli ihan pettynyt silleen, että yksi, yksi äh, Matti, se tuli äh, tota niin, mun jälkeen. Joo. Niin kaikki oli silleen, jes, eikä tuli myöhässä. Mutta sitten se jälkeen, EG... Sieltä tulee Matti Vikan, mä silleen, yes. <tuh> Mutta sun vakia selitys on kuulemma ollut se, että Itäväylä on remontissa. Itäväylä on rempassa, <tuh> ja se, se, on totta. Se on totta. Se on totta. Mä vahvistan. Ää, mikä, siinä, mikä siinä sit on, että sä oot myöhässä? Mä, mä oon tosi semmonen, ää, mä, en osaa, mä, en osaa, niin hyvin niin ajastaa sitä sille. Mä tykkään olla sopivasti silleen, nyt mä tun tähän. <tuhun> Mutta mä en ikinä oo silleen niin Sanotaan treenestäkään silleen. Mä oon niinku sopivasti aina. Et se on niinku, mä oon viimeinen, ja sen takia se näyttää aina siltä, että mä oon myöhässä. No mikä, mikä siinä futiksessa nyt, kun sä oot sitä sitten innostunut uudella, Joo. niin onko jotain ihan tavoitteita äh, itellä tai joukkueen kanssa mm. siinä jalkapallossa? Sille kyllä mulla on, no, kun, kunnossa, itse kunnossa pito, ja kun mä rakastan tuollaista ryhmäurheilua ja tuollaisia juttuja, niin sitten kyllä siinä, siinä saa sellaisen fiiliksen, että on vieläkin ihan kun sä oot niin kuin joku ammattifutari. Niin se, se fiiliksen, mitä mä olisin aina halunnut olla niin kuin pienenä, niin mä saan sen nytteen. Niin, että niin kyllä tuo on niin kuin iso kunnia siinä, niin kuin siinä, että tuolla on isoja yleisöjä. Ja, ja samaan aikaan sulle huudetaan EG, vedä saksaria, ja samaan aikaan joku huutaa ege, EG, ege, ege. Että, että, sä oot just teittämässä palloa sinne koko ajan, sille, että pientä häirintää koko ajan niin siis mä olen silleen, että mun tulee vähän messifiilis. Mutta <tuhun> niin, <tuhun> sähän oot siis viihdyttävä kentällä, mä katon illan pelejä jo. paljon, niin, niin, sullahan on viihdyttävä tapa, sä oot laita puolusta äh, juokset tietysti paljon siellä laidalla, jo. mutta sulla on jotenkin sinne niinku viihdyttävä sta, statsi se, siihen pelamiseen. se, se tulee äh, street futiksesta enemmän. Niin kun, mä, heti kun mä lopetin futiksen, niin mä rupesin pelaa tosi paljon katufutista. Ja. ja se katufutis on just semmoista liukkaripainotteista ja, äh, ja niinku, kikkailuja semmoista niinku, Pientä nöyrytistä aina. Okay. Se niin se mua ei kiinnosta maali enää. Mua, mä on se ihminen, että vaikka mä voisin tehdä tyhjän maalin, mä voisin jopa syöttää. Ei mua haittaa se maali. Joo. Mua, mua kiin... Mulle liukkari on enemmän semmoinen maali. Tai se, että mä pelastan semmoisen tilanteen, että mä torjun vedon. jonkun vedon. Se on mulle paljon isompi asia, kun mä teen maalin. Oot sä, ja. olit sä Junnunakin tuollainen, oot sä aina ollut puolustuksessa? Ei, junnun, junnuna en, mä olin enemmän laita, mä laita linkki. Junnuna mä, mä, olin enemmän semmoinen pelaaja, joka ö, kikkaili just Neymar. Neymar oli mun silleen, että mä katsoin joka päivä se videot, että niinku mä halusin aina kikkaa kolme pelaajaa ja se kolmas aina rikko mut. Niin se oli, se oli semmoista. Niin, Jaa. niin Jaa. Eli tavallaan onko se sitten niin kuin, mitä se nyt sanoisi, Onko vauhti hidastunut vai onko vain ajatusmaailma muuttunut? Miksi on öö, tavallaan mä menin, sitten? Mä menin laita pakiksi sen takia, koska mä en enää ollut yhtään niin röyhkeä siinä, siinä hyökkäyksessä, koska se hyökkäys se vaatii semmoista pientä röyhkeyttä. Ja mulla on se, että niin kuin, jos mut vaikka pistettäisiin niin laita linkiksi, välillä, mä, välillä mä, mä en ole niin röyhkeä, mä saatan kääntyä alas. Et, niin kuin, se on, mä oon tottunut jo siihen, että niin kuin, että puolusta, koko ajan puolusta, puolusta, puolusta. Joo. Niin se, siitä, siitä, mä, oon ehkä niinku selen, että laitapakki on tosi hyvä paikka mulle. Mutta mikä siinä nyt tietysti haluat niinku kuntoa parantaa? Mm. Miten se onnistuu sitten? Kesällä on paljon keikkojakin. Onko miten vaikea sovittaa yhteen, koska pelejäkin on ei, paljon? Ei, ei ole ei yhtään niinku vaikea sovittaa. Se riippuu vaan just silleen, että niinku jos on... Mä, niinku, kyllä meillä on arkipäivisinkin pelejä. Ja nyt, nyt kun on kesä, niin mulla ei ole yhtä paljon keikkoja kuin viime vuonna. Ja viime vuonna mä pelasin joka ikisen pelin jopa. Se oli vähän semmoista, että sä sille, että sanotaan lauantai IVG Olympiastadion keikka ja sit se seuraava päivä saat jäädä Darudes siellä. niin, sille, mä en tuu ikinä unohtaa sitä tilannetta, just sinne niin IVG toi Olympi Miten se meni? Perjantai mulla oli flow ja äh, tota niin, Aurafest Turussa. Ja. flowsta heti niin kuin, meillä oli sille me ehdittiin just, just niin kuin siihen keikkaan, sille 10 minuuttia ennen, ennen kuin se keikka alkaa. Ja sitten se seuraava, tota niin, sit se seuraava päivä oli JVG niin kuin Olympia, me oltiin niinku siellä. Ja sitten sitä seuraava päivä mä menin myös flowhun niin kuin, fiittaa Sex Mainin keikalle ja silleen, että saman päivän mulla oli peli, mulla oli pelikamat silleen, me tulin skobal sinne flowhun ja sitten mä menin siitä niin kuin pelaa yhden pelin, siinä menin takaisin vaihtaa himaa vaatteet ja sitten takas sinne flow. Onko se, onko se niin kuin hyvä vaihtelu siihen? Onko, onko se niin siistiä välillä mennä vähän toiseen ympyrään siitä musiikki. On, on. Hommasta. Siis on se juttu, että niinku, välillä jopa unohdat siinä, kun sä menee pela että sä oot niinku, et tavallaan nämä ihmiset tietää sut, vaan sen takia, että sä oot niinku muusikko. Mm. että on se siistein juttu. Välillä mä koen silleen, että niinku, et välillä jopa kun mä meen keikoille, niin sit niinku vaikka johonkin Jyväskylään, niin siinä on silleen, että aah, oh, se gilla, gilla näyttää mulle jotain gillapaita. Mä oon että niin et, nää, nää, äijät niin ku, myös katsoo, silleen, että mä oon niin ku, futari oikeesti. Joo. Joo, toi on se siisti juttu. Joo. Ja sit silleen samaan aikaan jotkut, jotkut veikkausliigapelaajat tulee väliin silleen, että niin joo, miten teillä on mennyt, mennyt siellä gillassa ja, niin, ja tollasii. Että niin, kyllä toi, toi on niin ku, nyt osa, osa elämää jopa toi gilla. Joo, tiiätkö? hieno kuulla. Kiva seurata vierestä sitä touhua ja, ja tietysti gillakästiä tehdäänkin yeah. täällä meillä tarinatallis. tallis. Äh, stadikalla kun pääsit esiintymään, Joo. niin millainen kokemus se oli? Kyllä se oli hullu, se oli hullu. verkkareissa? Joo, vedettiin siellä ja sit, siis mulla oli niin kuin myös se aloituslotti. Siinä, siinä, vaiheessa ehti tulla jo varmaan se 15 tonni ihmistä siinä oli. Mutta silti se oli ihan täynnä. Silleen, kyllä, mä, kyllä mä, vähän jännitti ja sit silleen, koska se oli edellispäivä, oli ihan itse varmana vetää Flowssa silleen, että missä oli bändi takana ja näin. Ja sit sut riisutaan, nyt sun, sä menet Dejin kanssa sinne kahdestaan niin kuin niin kuin lämmittele Olympiastadionille, ei mikään niin kuin isointa, mitä Suomessa on. Niin kyllä, mutta kyllä se oli hullu, hullu kokemus. oli Kyllä, Et sille, kyllä se keikan jälkeen oli tosi hyvä fiilis. Niin kuin. Homma meni putkeen. Nyt kun Musahomma on tosi hyvällä mallilla, niin mm. mitä tavoitteita sulla on, tai unelmia sen saralla? Öö, tota niin, ensi, ens vuonna me pidetään niinku taas öö, semmoinen futisturnaus, semmonen huudien välinen futisturnaus, että nähdään kentällä semmoinen turnaus. Se, me pidettiin se 2022, niin nyt me tuodaan se takaisin 2025 ja isommalla konseptilla ja sille, että, et, et pitää niinku, huudien välisen, niin kuin sanotaan, että kuka on Suomen paras huudifutiksessa. futiksessa. Joo, joo. Aika ar arvokasta ja, ja tavallaan järkevää tekemistä yep, yep, nuorille. Yep. Haluatko musiikista jotain sanoa? Onko jotain sillä saralla? Öö, musiikista, musiikista, mitä mä voisin sanoa, että mä pidän nyt tämän, tämän vuoden vika keikka, mitä mä pidän, on ö, Tavastialla. Että sinne, sinne tervetuloa kaikki, jotka ehtii tulla. Ja sitten sit sen jälkeen mä, voin, mä en sano enää mitään. <laughs> Okei. Okay.